Tervetuloa teille taas. Ei voi sanoa, että pitkästä aikaa, koska muistakin niin 2 päivää sitten kuvasin tämän julkaisu videota, mutta taas vähän aikaa. Nyt tää on tullut postia Eevillestä. Eevillestä postia. Aloitetaan avaamaan. Suurempi paketti. Eli kävin Jussin noutamassa tuolla. Kävin noutamassa Jussin. Tuota, mistä lukee. Täällä lukee. Minä tiedän mitä täällä on, mutta en ole vielä päässyt sitä kohdattisesti kokeilemaan, mutta tiedän mitä täällä on. Mutta mä pääsen niitä paljasta pistävä jännitystiivistä. Jännitystä ilmassa. Tämä on siitä ilo kauppa, kun sitä tarjoaa ilmastakin rahaa sillä lailla, että tässäkin lukee, tässä oli kuponki mukaan, kun sitä reivasti tähän. Niin se oli kuponki mukaan, tämä on nyt tätä... terveisiä Mäntsälä. Lämpimät kiitokset tilauksesta. Haluaisin vinkata sinulle muutaman rahan arvoisen edun, jotka pääset hyödyntämään tilauksesi myötä. Arvostelemalla tuotteesi tienaat jopa 12 euroa. Luitko muiden asiakkaiden tuotearvostelua ennen tilausta? Nyt myös sinulla on mahdollisuus auttaa muita asiakkaita. Saat jopa 12 euroa vaivaan palkkaa per arvostelemasi tuote. Tiesitkö, että sait tästä tilauksesta bonusta? Laitoitko tilauksen yhteydessä itselle asiakastilin?
Asiakastili on täysin maksuton ja pitää sisällään lukuisia etuja. Käy kurkkaamassa asiakastililtä etusi ja kuinka paljon sinulle kertyi asiakasrahaa tästä tilauksesta. Pidätä tallessa. Pidätä käydä tekemästä arvostelusta. Niin voisit käyttää sitä asiakastilirahaa, mitä on tuolla tekemättä. Tässä on sitten postelus, mikä niinku... En lehti ole, jos on jotain tekemä. Joo, jatketaan. Tässä siis kyseessä on projektori ja LED projector the most cost efficient high resolutions LED projector. Eli LED projektori, jossa on korkea kuvan laatu ja LED lamppu, joka pitää sitä palaista. Tällainen Elite-merkkinen lukeeksi täällä. Se kyllä on tuolla, en tiedä. Mutta... Oliko täällä malli jossain? Malli. Tällä voi siis toistaa audiofilejä, mp3, mva, ok, ak, flak, ape ja vav. Ja picture file, eli audio oli siis mun ääniä, äänitiedostoja, jos jossain mediassa toiston ääntä. Sitten picture file, eli niinku kuva, valokuvatiedostoina, mpeg, mpeg, bmp ja bng. Sitten videofileistä, eli niinku videoita, jotain, missä liikkuu kuva, videokuva on, niin niitä voi toistaa tämmönen kuin full format support, eli kaikki videot on tuettu. Sitten tekstifileistä, eli niinku missä on tekstityksiä, vaikka tällainen txt-tiedostoja. Ja HD-laadista tästä voi toistaa 567p tonne 1050p suokka, eli VG, HD ja VGA 1020. Ja tässä lukee, eli sitten kerran näitä tietoja vähän läpi, kun niin kontrastit löytyy 100% kontrasti yhtä pikseliä vastaan. Native resolution, eli pieni resolution, mitä tässä oli pieni tarkkuus, on 800x420. Sitten super resolution, eli niinku kaikista suurin resoluutio, eli suurin kuvan tarkkuus, mitä tästä löytyy, niin on sitten 1920x1080 pikseliä, eli 1020. Ja sitten mä oon käytössä 1080, se on tosi hyvä. Sitten light, eli valo on LED, eli kestää se pitkä LED. Ja lifespan, eli valon kuinka usein kestää, niin on 30 000 tuntia, eli kestää niin monta, että jos elää, niin ehkä kerran joutuu elämässä vaihtaa, mutta sitten muuten ei joudu, koska se ei ole niin pitkän aikaa. Että jos niin kuin kestää 3000 tuntia, eli kestää vaikka 3-4 vuotta, sitten sen jälkeen tuon sen ikäinen, että on vaihtaa, se elää on poika, sitten mä vaihtaa sen lampun sen jälkeen, ja sitten se kestää taas 3-4 vuotta sekin lamppu, koska sama lampu tää, niin sitten taitaa enää laiva sen jälkeen, kun ollaan vedetty yksi vaihto. Eli yhden kerran eläessäni täytyy vaan vaihtaa, koska tämä kestää 3-4 vuotta, sitten vajaan sen 4 vuotta päästä, sitten vielä siitä 4 vuotta eteenpäin sillä uuden lampulla ja toisella siis. Sitten varmaan on kielen niin pitkään, että vanhus tulee. Että sillä tavalla, että kyllä tämä tosi edullinen siinä vaiheessa on LED kestävä niin pitkään. Kerran vaan täytyy.
Ja lens, eli linssi on tämmönen kuin multi chip coated lens, ja f on sitten niinku 125. Joo, tietenkin tietää, jos minäkin tiedän, mutta tietää, mitä nämä tarkoittaa. Sitten kohta kertoo tarkemmin kovalla tätä. Sitten fokusmodeli, eli minkälainen niinku tarkennusmoodi tällä on, niin tää on tota noin, tai zoom on, tää on niinku manual operation, eli manuaalinen. Sitten projection distance, eli mikä on, kuinka kauas tää pystyy toistamaan, niin 1,5 metristä tuonne 4 metriin saakka pystyy toistamaan. Ja projektorin koko, projektorin koko on 50 tuonne projection size, eli niinku kuvakoko, eli pieni kuvakoko, minkä se pystyy toistamaan, 50 tuumaa, ja suurin on sitten 130 tuumaa, eli englanniksi inches. No, meillä se tässä matkalla, mitta sinne, mikä se tulee, niin siinä on mukana, niin se on tää 50 tuumaa. Ja sitten tota niin, projector ratio, eli tää projektorin niinku kuvasuhteen kokoon. Kuvasuhteen, sitten niinku tää sivuttaisuus on 1.2.1.4. Ja aspect ratio on 16.2.9. Ja color on sitten 16, eli väri on sitten 16.7. Ja kevysto on, tässä on manuaalinen correction plus 15 astetta. Ja consumption, eli consumption on 100-240 wattia. Ja kertseissä menee sitten taas yhtä kuin 50 kautta 60, eli 50-60 hertsin, ja siitä miinus 20 wattia sitten taas 2A. Ja outputtia täältä löytyy, eli liitän tästä löytyy niinku kuulokke, mitä voi liittää äänitiedosta, jota voi liittää, niin äämistöt kuulee pelitään kuin kaiuttimen kuulokkeet tai muuta kotiteatteria, niin 3,5 mm liitäntä, johon voi lisätä kuulokkeet tai jotain muuta kaiuttinta. Sitten löytyy USB-liitäntä, jos ei muulla USB-audiolla ole 5 minuuttia. Ja tähän 3,5 mm headphone-liitäntä voi liittää siis kuulokkeet, kaiuttimet, mitä niin täällä. Ja tässä kyllä itsessäkin on kaiutin, mutta aion käyttää teston omaa kaiutinta. Sitten jos mä oon itsessäkin on kaiutin. Mä teen sieltä päivisen, kun katon, niin silloin katon tätä kaiutinta, projektin omaa kaiutinta. Sitten kun katon, ja katon tota noin, niin yöllä, niin sitten pistän tota niin kuulokeli tätä projektia. Sitten että jatketaan. System support on multimedia, music, picture, video, txt. Eli kaksoismedia, eli musiikkia, eli äänentoisto onnistuu. Picture, eli paikalla pysyvän kuvan onnistuu. Video, eli liikkuvan kuva onnistuu, ja txt. Joo, eli kaikki onnistuu. Eli musiikilla pystyy tuottaa musiikkia ja kaikkia audioita ja ääniä. Picturella pystyy paikalla olevia kuvia, ja videolla niinku liikkuvia videokuvia näitä. Ja txtllä sitten tekstit, eli tekstitykset ja muut tällaiset tekstit. Ja sitten tää löytyy Language Support, tää on 23 eri kieltä, löytyy myös suomea, tää käyttää, myös englantikin, mutta mä en käyttää suomea. Sitten unit size, eli tämän quarterin koko on 200.5*145.5*75.3 mm. Ja tämän paino on 0,29 kg, se oli kilogrammaa. Ja Otter Global Function Keypad Remote Control Operation, eli kaupäätä. Nyt voidaan selitetty sen verran, että nyt siirtää itse laitteeseen. Jännitys on tiivistetty. Ei vielä ota näitä. Oh my god!
projekti siinä antaa, sen olla siinä hetki käydä. Mitä sä nyt tietää, niin hetki. Täältä siis tulee liitäntä, jolla tähän voi liittää, jos tulee joku vanhanmallinen televisio, millä vanhanmallinen digiboksi tai joku tietokone tai joku, millä laittaa, niin sitten täällä pystyy liittämään niitä vanhanmallisia. Tää tonne ja tää päästi niin, että näin. Ja tässä on sitten virtapiuha, tällä projektissa on virtapiuha. Mut sit jos sulla on uudemman aikainen tietokone tai digiboksi tai joku muu laite, missä on HD-liitäntä, niin suoraan HD-piuhalla voit siihen menee. Kuva ja samassa, että sitten kannattaa käyttää sitä. Mutta jos vanhan mallista laitetta löytyy, missä HDMI-liitäntä, niin sitten tänne. Mutta mulla on uuden malliset laitteet, jossa on HDMI-liitäntä, niin käytetään HDMI-kaapelia siihen sitten. Missä menee kuva ja samassa. Tässä on tässä virtapiuha, toi pää menee tänne ja toinen töpseli tää vaikutvirtaa sitten. Tässä on kauko-ohjain. Oottakas näin päälle. Kauko-ohjain sitten taas tuohon laitteeseen. Kauko-ohjain. Avataan se. Laitetaan tarkemmin. Eli tässä on kauko-ohjain. Onko siellä patterissa? Tuosta. Ilmeisesti tuonne. Ei oo, menee kaksi pientä patteria. Mutta meiltä löytyy niitä pattereita tuolta, niin voidaan laittaa. Näin. Voidaan laittaa ne pattereita, sitten löytyy tuolla. Laittaa patteri. No, voidaan laittaa patteri. Eli tästä voidaan säätää siis volyymea hiljaisimmalle tosta noin. Volyyminapis tosta hiljaisimmalle. Näettekö te mitään? Näette volyyminapista hiljaisimmalle tosta. Ja tosta volyyminapista voidaan säätää ääntä kovemmalle. Ja tuosta voidaan mennä valikossa sivulle vasemmalle ja tuosta oikealle, tuosta ylös, tuosta alas. Tuosta voidaan pistää video tai leffa tai mitä me ollaan katsomassa nyt, niin pauselle. Ja tuosta takas päälle, jos siis on. Ja tuosta voidaan peruttaa taaksepäin. Tuosta mennä eteenpäin, kelata eteenpäin ja tuosta kelata taaksepäin. Tuosta voidaan taas laittaa ääni mykistykselle, että vääntää etäänettä pois päältä, tai toisen kerran painaa, niin saadaan ääni takaisin. Ja tuosta voidaan peruuttaa valikosta taaksepäin, tuosta napista noin. Ja tuosta päästään itse valikkoon ja valikosta sitten pois. Ja tuosta sitten joku kirjamerkki nappaa, mikä tää on, mä en tutki tarkemmin täältä. Ja sitten tuosta itse laite saadaan päälle, ja tuosta itse laite pois päältä. Ja ei oikein patterit kohtaa. Laitetaan ne tähän. Sitten jatketaan. Tässä on itse projektori. Ja laittaa otetaan. Nämähän on mahtavat paketit. Tässä itse on tää lappu, missä lukee, että on testattu. Tää passit on, tässä ei mitään mukana, ei sit mitään semmosia epäjuttuja juttuja, että kaikki nää hyviä juttuja, että voi lähettää passit tosta toi. Noin. Ja tässä on käyttöohje, siinä on selkuide. Se voi. Laite löytyy tästä. Toi paha.
tästä. No. Ja täällä perästä löytyy siis virtapiuhan liitäntä, eli käyttävät omaa kaapelia tähän. Tai omaa virtajohtoa tähän, pitää liitä siihen. Sitten se on VGA-liitäntä tietenkin. Ja sitten tuolta löytyy tuo infrapunaliitin. Infrapuna vastaanotin sillä kaukohemmalla. Sitten ne muut liitännet löytyy. Täältä taas löytyy sivusto sitten. HU. Mikä? 5 voltin ulostulo. Liitäntä USB-mestille. Sitten USB löytyy täältä. Sitten tai sisäänmeno. 5 tulee sisäänmeno. Tuosta. Ja tosta löytyy. Tosta löytyy USB-liitäntä. Ja tosta löytyy HDMI-liitäntä. Tosta löytyy kuulokeliitäntä ja tosta AV-liitäntä. Voidaan tarkemmin näyttää. Voidaan pysäyttää sitä, jos on tarkemmin. Tuolta löytyy käynnisprojektori käynnistysnappi, jos sen saa virran päälle ja virran pois päältä. Tuosta löytyy OK-nappi, valitaan jotain joku juttu. Tuosta on niinku oikealle nappi, tuosta vasemmalle nappi, tuosta perusnappi. Ja tuosta voidaan valita, mikä äärilähde on, mikä lähde on käytössä. Ja tuossa on sitten vähän lähdettä. Voitte pysäyttää ja tarkastella tätä videoa, jos haluatte. Me jatketaan tästä eteenpäin sitten. Nää. Ei kai siinä muuta. Jatketaan kytkösjuttuihin, niin katsotaan, kun otetaan pistää. Minuuttia. Ei vielä, ei ole puolta minuuttia. Vielä voidaan. Tuohon noin. Näettekö mitä? Mistä on valteja? Tässä tuoli tähän vielä. Tuossa on suuri piirtein näyttää. Nyt otetaan siis tää tänne palautikoista. Tänne sivuun. Tähän näin otetaan ton tuon tohon. Tähän peliin tästä. Ja toi on tuossa. Mutta palaan kohta, jatketaan kohta pattosta. Täällä taas katsotaan kaikki kuva. Takasit täällä taas. Näin. Tuli hakea patterit. Pieni paussi tässä, kun hakea patterit, mutta teillähän se ei ole pois, mutta teillä mä pitän silloin sen, että se näkyy suoraan yhtään siitä. Hienoa siirtää efektillä täällä. Mä oon hakenut patterit. Jatketaan. Manusko käteen, mutta ennen kuin manuskoitaan, niin mun tätä lukkuu. Tässä kaukkoohjeen kuvataan batteriluukku, tässä pistetään se tuohon. Ja mitä käsitetään? Tässä on isoikin pattereita kyllä, mutta katsotaan. Plus tuonne. Eli näin päin. Sitten liitetään tämä ensin tähän. Täällä alla pitäisi olla tämmöinen liitäntä. Tuossa on tuommoinen liitäntä, jolla se voi liittää tuohon.
tulla noin. Tässä on tämmönen säädettävä jalkakin, sit jos tää laittaisi johonkin, niin voi säätää sitä kohtaa tuon laittaa, mutta mä nyt laitoin tuolla kiinni liitännällä, niin tohon noin. Tohon noin liittyy. Säätää paremmas, kun saadaan tämän sen käyntiin. Nähdään sitten vähän, että miten tää asettuu tää kuva. Voidaan sitten säätää sitä. Saatais olla se. Mistä sen siirtaa tänne masinaan. No, mutta ajattelin, että on kuvalähdekin, että meidän täytyy siivota tää. Me saadaan tänne sitten toi konekäynti ja kuvalähde siitä sitten sinne. Joo, eli tehdään näin. Laittaisi noin talteen. Tuohon me tarvitaan niitä tässä videon aikana vielä. Tuohon manuskaakin tarvitaan. Laitaisi vaikka tuolille. Nää voidaan laittaa vaikka tänne. Tänne. Kans tuota me käytetään, että me saattiin asiakasti vahansoida koska kattuuttia. Tässä on tätä Jerville esitän. Tätä. Ja tuo voidaan laittaa väliaikaisesti vaikka tuonne me käydään sitten laittaa. Väliaikaisesti voidaan laittaa. Paketti tänne väliaikaisesti. Todellisesti. Ja sitten ei muuta kuin hommat huitumaan. Virtapiuhat kätteen jaletaan. Laittelee virtaa tähän masinaan. Missäs meillä on lähi pystykin? Tossa. Eli tää pää. Tulee 2,5 A. 2,5 hetki. Kaikki on väliä kummin. No, virtaa sinne, nyt se on virtaa laitteessa. Ei vielä virtaa, mutta nyt virta johtaa pitäisi olla tässä. Sitten, ei toi ihan riitä tuonne. Sitten, että se tänne on nytkin. Täällä on vaikka on. Thank you.
Sit me tarvitaan tota. Mistäs tää tuohon menee ja mihin menee? No tonne. Ei kun hetkinen, tää on täältä. Toi kätti. Täytyy olla irti. No. Näettehän te jotain. Jäi vielä tänne. Laitas toi suoraan tämä. Nyt suorassa. Aika suorassa. Vähän vielä. Mä olisin, että se on aika suorassa. Se on siinä. Tää. Linssin suojas pois tästä. Tätä ei heitä roskiin, mitä laina, kun me ei käytetä tätä, niin laitetaan tää linssin suojas silloin siihen. Niin se on niinku linssi puhtana, että tulee puhdasta kuva. Noin. Toinen, tää voidaan piuhata, toinen pää tietenkin. Tänne. Noin. Ja tää piuhan pää. Hävetäänkö mun taito. Tänne. Onks se siellä? Onks se toistepäin? Tää sattuu suoraan. Sitten tämä. Ei kun. Tää piuhan pää. Täältä tänne. Voidaan piuhan. Noin. Nyt. Käynnistää sitä projektorin kautta. Tästä. Näin. Tää pohjas on tekemä. Huomaa, että se alkoi vilkkumaan suoraan. Mitä näet? Käynnistin. Herta tein hyvä kuva asia. No ja vaan tonne päin sitten. Nostaupaan. Taakse. Tää on vähän vinossa, mutta se ei haittaa näitä. Se on vähän vinossa, me voidaan suoristaa sitä. Eikö se oo suoristaa? Pikkus vinossa, me voidaan suoristaa sitä kuvaa tästä näin. Suoristaa sitä kuvaa tästä näin. Eikö se ollut tästä näin?
Pitää valita tää lähde, mut ne en oo varma, kun se tapahtuu, mutta vilkut varmaan. Valikosta yhdessä. Standard dynamic, standard, mid, user. Just gone.
Jotain autokin. Cool, medium, farm, use cool, farm on tällainen, medium on tällainen, cool on tällainen, ja use on tällainen. Tää on tällainen. Tää on tällainen särkä. Ai te ette näe mitään kotoa. Laita se suuntaan. Te ette näe mitään. Nyt te näette. Anteeksi teille. Sitten. Millä? Olla vaikka tossa kuklataan. Sitten. Auto on ok. Pelkäkin ne. Sitten palaan se. Tän kanssa nolla. Hei, kukki. Eli tango. Kymmenen laista äidon tavalla. Sitten clock. Date. Mis päivä tänään on? Tänään on 11. päivä. 11. päivä. Ja kuukausi on. Hei Siri, mikä päivä tänään on? Ei saanut selvää, mitä sanoit. Hei Siri, mikä päivä tänään on? Tänään on maanantai 11. toukokuuta 2020. Hei Siri, avaa kääntäjä. Sinun on ensin avattava iPhone. Toukokuu. Mai on toukokuu. Nei. Nei, en mä oon. Mä oon tossa.
sitten vuosi 2021. Ja kelloaika on mitään. Pieni hetki, mutta täytyy asettaa, palataan, koska mä asetan nää kohdilleen. Ja tässä pieni pätkä siitä, kuinka video pyörii laadukkaasti. Illalla näkyy tietenkin paremmin, mutta päivälläkin näkyy näin hyvin, mutta hyvä vielä. Et nähdään sitten ensi videossa, ahattu te väärin, nyt olette oikeinpäin. Nähdään sitten ensi videossa, moi moi!